Eli mä oon Kristiina ja mä oon Vanamo Hikingin perustaja ja olen eräopas ja Vanamo Hiking on tosiaan retkipalveluyritys Nokialla. Ja mä teen ihan päiväretkiä erilaisille ryhmille, pidän erilaisia kursseja retkeilyyn liittyen, mutta pidän myös pidempiä vaelluksia, että talvella voi olla hiihtovaellus tai syksyllä sitten vaikka ruskavaellus. Ja multa voi ostaa myös eräruokapalveluita, eli voin tehdä isoillekin ryhmille ruokaa eräolosuhteissa. Nokialaisille mä oon ehkä tullut tutuksi vasta tänä talvena, sitten kun se lumi sieltä vihdoinkin tuli, niin mä oon pitänyt Nokialla paljon semmoisia pop-up lumikenkäilyjä, ja niihin tuntui riittävän väkeä tosi paljon. Ja nyt Nokialla varmaan lumikenkätietoisuus on niinku noussut ihan huippuunsa tämän kevät-talven jälkeen. Ja itse tosiaan tykkään monipuolisesta luonnossa liikkumisesta ylipäätään, oli se sitten jaloin, taikka vaikka suksilla tai lumikengillä. No mä toimin tilatessa oikeastaan ihan millä alueella vaan, eli kaikki isoimmat kansallispuistot onnistuu, mutta pääsääntöisesti Pirkanmaan alueella, mutta sitten esimerkiksi pystyn toimimaan jonkin verran Pohjois-Suomessakin, eli Urho Kekkosen kansallispuisto tuolla Pohjois-Lapissa on sellainen alue, missä myös toimin eräoppaana. Ja todellakin nämä ryhmät voi olla vaikka retkeilyn peruskurssi, mitä siellä sitten saatan luonnossa liikuttaa, taikka sitten voi olla ihan tämmöinen yrityksen tilaama, vaikka tykypäivätapahtuma tai joku muu vastaava. Nokian parhaat retkeilypaikat on, niitä on aika monta, mutta kauniita paikkoja on Ruutanajärven ympäristö, missä mä pidin sitä pop-up lumikenkäilyäkin nyt tässä kevät-talvella. Ja sitten meillä on todella hienoa toi Pitkäniemen sairaalan ympäristö. Siinä on ihan sellaista luontopolkua, mitä kävellä. Mutta ylipäätään Nokian metsät on tosi hienoja, että mä haluaisin rohkaista ihmisiä menemään vaikka niillä lumikengillä, jos vaan sää sallii, niin ihan suoraan sinne metsään, et ei tarvi mennä minnekään valmiille polulle. Ja Nokialla on tietysti sitten esimerkiksi Kivikesku on hieno paikka, mutta sielläkin niin ihmiset voisivat seikkailla vähän enemmän sen polun ulkopuolella.